No niin, joulut on nyt sitten vietetty ja onko nyt mahat kans sitten täynnä kinkkuja ja sun muuta joulupaskaruokaa tai jotain. Mä en oo mitään kinkkua syönyt eikä oikeastaan kauheasti joulua edes vietellyt. Vähän punkkua tuli otettua tossa ja vähän nyt heikottaa, mutta ajattelin, että nyt kun kerta noin edellinen satsi on tossa digitoitu, niin kyllähän nyt tänään sitten pitää taas vähän lisää unboxata näitä tämmösiä laatikoita, mitä mulla tässä on. Eli aletaanpa sitten tsekkailemaan, joo. No niin, ai. Se on taas kuule juustolaatikko ja pistetään ne taas tälläin, ettei heti paljasteta kaikkea ekalla kerralla. Sitten otetaan täällä, kun valot sammumat. Vittu, mä oon tän aikaisemmin jo käsitellyt. Eli tässähän nyt tää yksi tyyppi osti tän multa ja mä en muka mistään löytänyt tän mistään, mutta niin kuin tässähän se oli. Okei, siis aika keskinkertainen elokuva-aiheinen thrilleri. Niin, joo, kannattaa katsoa, jos tuolla on niin Draculat ja muumiot ja nää, niin kuin, tiedätkö, niin lähellä sydäntä. Joo, sitten, hei, mikäs tää tämmönen? Terror at the Ten Killer, no niin, tää on taas slasheria, ollaan ilmeisesti kesäleirillä. Vaikuttaa lupaavalta, hyvin peruskasetti, ei mitään koti ole kirjoitettavaa tästäkään kyllä ole. Oot sanottavaa, paitsi tää on ollut peräti 3 euroa jossain kirppiksellä. Mikä video, kauhuloma. No joo, selvä. Mennään eteenpäin. Sieltä löytyy sitten, kuulkaas, Labyrintti. Joo, tämähän on tämmöstä kasarifantasiakelaa. Melkeinpä parhaimmillaan, että siis Jim Hensonin nämä nukkeefektit on tässä selkeästi pääosissa, vaikka David Bowiehan kyllä yrittää varastaa show, mutta niinku ihan visuaalisesti tämä on ihan pätevä filmi ja niinku, ei kyllä, jos tämä nykyään, mä ekan kerran näkisin sen niinku tälläin niinku aikuisyöllä, niin en mä välttämättä sitä niinku tykkäisi, mutta siis onhan tossa nostalgia-arvot kohdallaan. Sitten mennään eteenpäin. Bloodstone, rupiinin kirjoissa, voi saatana, onpas paskat kannet. Nää niinku kannet on kyllä niinku, näillä voi heti heittää niinku, tiedätkö, vesilintua. Ne on niin paskasti syöpynyt tuolla. Mutta niinku näyttää siltä, että itse leffa on tämmönen Indiana Jones kopio. Mikä ei sinänsä ikinä ole huono asia. Onkohan tässä mitään mielenkiintoista tekijäporukkaakaan? Dwight Little, eli siis toi Rapid Fire ja Market for Deathin muun muassa ohjannut tämä mies. Hyvä toimintaohjaaja kyllä. Miltäs vuodelta tämä on? Katsotaan vielä se 87, eli onko se sitten vuosi pari ennen Rapid Firea sitten? Joo. Tai Market for Deathin. No okei, okay. Mutta niin kuin, joo. Okei, okay. Odotan kyllä tätä mielenkiinnolla. Sitten tää on joku tämmönen kasari camp kauhu, Halloweenin hetki. Elokuva niin täynnä kauhua, ettet voi kuin nauraa. No joo, no se jää ne nähtäväksi. Mutta hei, tässähän on hienoa tämmöstä Michael Jackson thriller-mäistä meininkiä sitten kyllä. Joo, niin en oo nähnyt, mutta niin kuin kyllä. Noi tommotteet kasari kauhu komediat, niin on yleensä kyllä, on minun mieleen. Joo. Ja Michael Jacksonista puhuttaen, niin katsotaas tässä, kuule, tässä on Moonwalker. En ole ikinä nähnyt tätä leffaa. Ja siis mä en oikeastaan edes tiedä, mistä tässä on kyse. Mutta siis niin kun, ainakin sen mä tiedän, että Michael Jacksonin näyttelee tässä jotain Moonwalkeria. En mä tiedä, mitä se tekee. Varmaan moonwalkkailee ja poistailee ympäriinsä, mutta niin kun, joo. Ainakin jotain lapsia se pelastelee siinä arcade-pelissä. Sitähän on tullut kyllä pelattua kauheasti. Mutta niin kun, oikeasti mä haluan tämän katsoa. Katsoa kyllä, että niin kuin ihan vaan tietää, että kuinka hyvä näyttelijä Michael Jackson on. Ja mistä tuossa leffassa on siis kyse? Sitten hei, oi, no niin, nyt puhutaan asiaa, saakeli. Siinä on meinaan tissiä, saatana. Joo, otetaan oikein lähikuva sen takia, että Facebook varmaan poistaa tämän videon. Niin kuin, juu, siinä on, no onpas kyllä isot, joo, vähän ehkä niin kuin liiankin isot, jos näin voi sanoa. Kuinka paljon yli 2 metrin niiden ympärysmitta on? No juu, maailman mehukkaan melonit. Tämä timankisempaa tissikasettia ei ole, eikä sen puoleen tällä vuosituhannella tulekaan. No joo, siinä on kannen tekijä ollut kyllä niin innoissaan näistä meloneista. Ja, no, täytyy sanoa, että niin kun onhan ne aika massiiviset. Joo. Ei perheen pilteille kyllä varmaan tämä elokuva sitten. Mennään sitten eteenpäin. Tässä on lisää seksiä. Joo. Videotimein tämmönen pehmoporno julkaisu. Olettaisin näin, että tämä on pehmoporno.
Mitäs täällä on hauskaa? Viisi hauskaa seksikästä tarinaa. Kolme raiskaaja. Okei, no sehän kuulostaa tosi seksikkäälle tää. No, 80-luvulla oli vähän erilaiset moraaliset normit kuin meillä tänään tätä päivää on. Sitten tässä on läjä Warner Home Video. Tää on huipputrilleri, niinku. Siis mä oon nähnyt tämän montakin kertaa. Neulan silmä, Donald Sutherland, se on semmoinen saksalainen vakooja, mikä saa selville liittoutuneiden sumutuksen, eli niinku, kun ne on tekemässä Normandia maihin nousuun, mutta siis oikeastihan oli historiallinen fakta, että ne rakensi puusta naval basein, että niinku, niillä on mukaan vitusti lentokoneita, mutta ne oli puusta tehty sillä tavalla, että ne hämäsi niinku, saksalaisia sillä, että niinku, arvioi väärin, että niinku, mistä liittoutuneet meinaa nousta maihin. Mutta tämä saksalainen vakooja sitten, mitä esittää Donald Sutherland, saa sen selville ja on menossa kertoon siitä, mutta sitten se haksi rikkoutuu tuonne johonkin saarelle. Mä en oikeastaan muista, mitä sinne sitten oikeastaan tapahtui, mutta huippuleffa. Joo, mennään eteenpäin. Rollerball, all right. Erittäin hyvä 70-lukulainen dystopia skifi tästä tämmöisestä pelistä, mitä niin kun, tämmöisessä niin kun, yhtiöiden hallitsemassa maailmassa pelataan ja James Caan esittää tämmöistä mestaripelaajaa, rollerbaarin mestaripelaajaa kuin Jonathan X. Ja siitä tulee tämmöinen mielenkiintoinen kisa sitten, koska tämä yhtiö haluaa, että se lopettaa, koska se ihmiset liikaa digaa niin kuin tästä yhdestä tyypistä. Siinähän yhteiskunnassa ei ole niin kuin semmoista niin kuin sallittua tämmöinen, että niin kuin liikaa niin kuin keskitytään yhteen henkilöön, joten ne haluaa, että tämä lopettaa, mutta se ei halua lopettaa ja jaadi jaadi jaa. Jos ette ole nähnyt tätä ja tuommoiset elokuvat yleensä kiinnostaa, niin kyllä on todella hyvä. Mutta älkää katsoko sitä uutta versiota, koska se on ihan saatanan perseestä. Niin. No niin, joo. Sitten siinä on Michael Caine, tämmöinen varmaan joku poliittinen drilleri, tynkä, en tiedä tästäkään sen enempää, mutta Michael Caine on aina Michael Caine ja niin kuin huippulaadukas näyttelijä kyllä, minkä kaikki leffat kannattaa katsoa. Ja sitten siinä on Pasolinin leffa, Decamerone. Joo, tää on joku komedia, ainakin väittää olevansa. Mutta Salon ohjaajalta ei voi kyllä odottaa mitään muuta kuin, niin kuin hyvin, hyvin erikoislaatuista ja niin kuin semmoista ei-poleettisesti korrektia leffaa. Joo. Sitten mulla on tämmönen vampyyrifilmi kuin Kiss. No, tämä on joskus nähnyt tosi keskinkertainen, ihan paska. Kannekin on kyllä tosi tylsät. Mutta hei, tässä on kyllä siistin näköinen tommonen kissahirviö. Hyvä tietää. Pääasia esittävän Joanna Pakula on kääntyy huimaan nousuun elokuvasta Korkinpuista. No joo, olipa hyvä tietää. Hyvä tietää tämäkin asia. Sitten hei, lisää ihmissutta. Tai tämmöisiä kattipetoja, ilmeisesti ihmispeto. Tämä on nähnyt, tosi keskinkertainen muistaakseni, olisiko tämä vielä TV-elokuva, eli mikä yleensä tarkoittaa siinä mielessä, että niinku VHS-oleva TV-elokuva on yleensä ihan perseestä. Eikä tämä nyt niin kauheasti ollut kyllä niinku poikkeus siinäkään asiassa. Joo, mutta niinku, pakkohan se hyllyssä on ollut, kannet on sinänsä aika hienot. Joo. Sitten on muutama filmi. Tätä mä odotan oikeasti innolla, saakeli. Tää on toi Bill Rebanen ohjaama, mikä on muun muassa loistavan Hämähäkkien hyökkäyksen ohjannut, mutta siis Demons of Ludlow. Wow, tää siis niinku on pakkosti oltava niinku todella, todella pahaa trässiä kyllä tää. Ja niinku varmaan aika harvinainen kasetti, ei ainakaan mulle aikaisemmin ole tullut lähelle. Tai siis tullut vastaan tossa. Mutta niinku siinä on nyt Demons of Ludlow, tää pitää oikeasti katsoa mahdollisimman pian, koska niin kuin olen suuri Bill Rebane-fani. Sitten hei, Michael Winnerin ohjaama. Kyllä, O.J. Simpson ja sitten James Coburn ja Sophia Loren on kyllä niin kuin mahtava kansi. Erikoismiehet. Wow. Niin olen nähnyt kyllä valitettavasti. Tämä leffa ei ole ihan niin hyvä kuin tekijätiimi ja niin kuin tämä kansi antaa ymmärtää, mutta kyllä tässä oli varmasti hetkensä. Kyllä tämä pitää uudestaan varmasti kyllä katsoa. James Coburn on aina kova jätkä. Minä pidän tästä näyttelijästä. Sitten on vielä muutama tässä, kun otetaan tästä. Ja taas ihmissuutta. Ihmissuuden armoilla. No joo, tässä on kyllä tosi hieno kansi. Tämä näyttää ihan joltain niin kuin lasten piirrokselta. Joo.
mutta niin kuin, ei kauhean pelottava, mutta niin kuin, epäilen, että tämäkin on varmaan 70-luvun, no 71 vuodelta, no pituus ei ainakaan kauheasti päätä huimaa, 80 minuuttia, no en ole nähnyt, ja vaikka olisin nähnyt, niin tuskin kyllä niin kuin muistaisin tätä niin kuin ollenkaan. Sitten täällä on vielä Cannon Groupiltaan Bolero, eli Bo Derekin tämmönen saakeli pehmopornoilu. Mitäs tää nyt on? Eroottinen mestariteos. No onkohan tää nyt ihan mestariteos, mutta niin kuin Cannon Suomi-filmi Oy väri. Nordic Videon julkaisu. Ai jaa, siinä on toikin näyttelijä toi, mitä mä en nyt muista, mutta tämä tota noin, niin näyttelijä, joo. Kyllä tässä varmaan niin kuin tissiä näkyy sitten tässäkin filmissä, mutta niin kuin, jos tissiä haluaa, niin sittenhän pitää megamelonit katsoa, maailman mehukkaimmat melonit. Joo, kelat paikka takaisin siihen kohtaan. Tässä videossa näette sitten taas mahtavimmat melonit. Hei, siinä oli tämmönen vähän lyhyempi setti tällä kertaa. Tota noin, niin ei mitään, jatketaan kohti uutta vuotta sitten. Se on niin kuin morjens tältä kertaa. Moro!